Terve. Tänään ollaan täällä Lumejoen Varjakassa ja täällähän on osa Hailuodon liikennehistoriaa, eli tuo Hailuodon on siirretty tänne. Sehän oli pitkään tuolla Oulun torilla ja oli siellä kahvilana, mutta nyt se on täällä Lumejoella sitten, niin käydään katsomassa sitä. Ja tuo Hailuodon on tosiaan liikennöinyt silloin aikaisemmin, kun noita lauttoja ei ole vielä ollut, niin tuolla Oulu ja Hailuodon väli, että se on ollut sitten ainut tämmönen julkinen kulkuneuvo tuossa välillä, millä sinne saareen on päässyt silloin aikaisemmin. Joo, eli tämä Hailuodon on höyrylaiva ja se on valmistunut 1920 ja siitä lähtien se on sitten kulkenut tässä. Se on täältä Lumejoen Varjakasta ja sitten tuolta Oulusalon Varjakasta ja Oulun kauppatorilta liikennöinyt tuonne Hailuotoon ja se on se reitti vähän vaihdellut, mutta lopuksi sitten kulki vaan Hailuodon ja kauppatorin väliä. Joo, sitten 1968 kun tuo Hailuodon lautta alkoi liikennöimään, niin sitten tämä liikennöinti loppui ja 1972 sitten Arina osti tuon laivan ja siirti sen tuohon kauppatorille, nosti siihen rannalle ja se oli sitten kahvilana siinä 1997 asti. Ja se taisi olla muutaman vuoden kiinni silloin lopuksi, että ei ollut auki, mutta aika monesti siinä tuli käytyä. Sieltä sai pehmistä aina kesällä sitten. Nyt se on sitten siirretty 1998 tänne Lumejoen Varjakkaan ja täällä toimii sitten kahvilana ja myöskin hotellina, että tästä voi vuokrata huoneen sitten ja olla yötä täällä. Että hieno perinteikäs laiva kyllä. Täältähän näki talvella sitten 3 tai 4 eri Hailuodon liikennemuotoa. Täällä näki tämän laivan ja sitten tuolla horisontissa tuo Pengertien ja sitten nuo lautat ja sitten vielä tuo jäätie näkyy, että nyt se tuo jäätie on sulanut, mutta Pengertien ja lautat näkyy vielä tältä laivalta, kun katsoo. Täällä on kiikarit, millä näkee tuonne. Ja näkee se paljolla silmälläkin. Kiitokset videon katselusta ja tilatkahan kanavan, niin saatte taas ilmoituksia, kun tulee uusia videoita.